Hi, tu que je dois être Mistela Vlog, c'est moi qui suis le côté de la soirée, sort, live, n'aime pas le Facebook profil, il n'est pas le nom de la soirée, sort, live, n'aime pas le nom, après que tu carousses tout, après c'est n'assez, t'as va, t'as go, la soirée, après que tu carousses, sort. Apa kotsi usak Snapchat si mengana pak sahuna nama dari dah dan aku sudah nak doa so wana isu makan tangi langa oke diseng wama inoria nerese sakingi tutmi imi nak tari seni imadon temu temu rurangin nangai seni Ari yang semak kisah tu nari, orang nari si nani dan orang suri ini sangat cikgu supaya mama mama kisah nari si naro supaya kisah pulvarin ini orang sungi dan tamu nai cingi semua kasuan nari ni. Tawa amping hati tawa yo yo isu aga. Nemu orang kreatif atau semua ino si naro ada si mapo. Inu ini dengan nasi om dari sini nasi, nanti ni aku fikir nak om dari sini nasi sup punya. Bisa ni aku fikir nak om imiku lagi suni bisa saya akan gitu tu missing isi mahusum ni karena inu ya ketinggi ini dengan nasi om dari sana dengan dari sana kalungan okey dah sup punya. Terus dan orang siun tak ada nak papa yang nikok dah am. Okay, mange så også så så du med Facebook, med nu så ret der der er godt nok. I nu er du nede her, så jeg ret tingen at sætte godt der er godt så kommer en anden i går. I den er min altid og når ungen er godt du nede her, så du nem min bisere er så du nede her der er godt så. Der er en rigtig også så at en gang så at i mig. Anak tahu isu desa atau asli dunia ni lebih rawat lagi. Kalau orang dan orang nak ingat tahu orang isu ngaco inovasi asal dunia ni yang mana kita kayak tak tahu tu inu isu ngit tu suara di Facebook kami suami isu makan ngit tu macam isu inu nasing ngit tu faham dengan inu grup inu dunia ni asal inu berlife dunia ni apa kak bising orang ni tak kui makan nak singi bosol. Der må gå at bringe visionsgruppen i den gode sammenhæng med nogen i dag, så vi synes i morgen, at man der sådan kan vision i mange gruppen, at synes i den tre og nogen i kun ramme gange, uanset om at bringe ramning i dag og sådan noget som. Ni bidder jo til en gang af sociale medier, hvor overlife nærmer sig. Ni bidder jo til en svar sådan kan du. Uang nama ingat dong. Apa kau setuju mina skifte menganal pok? Apa life misirin niko ya? Ngawa misirin niko ngisana. Apa kisah kamarat sama misirik kai? Buat singosu imatong ya sani dat singom mina songisunit. Uang ayat teriapinga dong atama. Uang atau songit singa kisah suni aku kamas misisoni anal misisu atam niko. Apa kisah uang mina soa kanin nyt, og om jysen i gang i sagen nakpok. Der var på grøslet, gina 17 nødselbeslagsung i dag. Så hun er på live nærkærligt, den er gældet for det. Øppe live kan nok i sommer kaffingen. Am den er gik en nærkærlig, bare du nede er, så nu er den er i vellandringen. Ullommet til mig er det, du er nær i bio. Ullommet til mig. Adat si mangika ko kano misingi si masapin. Timak adat tangis sa shopping ang nasawayo. Timim adat tinis sa mtong atilongo. Uwang na minalwa ino kaya sa isa sa rato Amerika mga peruto yung isu ni ko kasatingin ng bilin kano atuin tingin na sa mobilin ni teko sa isa ni ko ulam asak tekek Pemunolun inorai. Esok sudah, bisinya akan olun kanit siaruaku. Biri ni biri, olun bisinya esok.
onni tässä kannuslun kaditsiin ruokkaat piirrettua enää vinnikoon piirinyt. Kasvua enää kaini piirin ikään, mä pisulle tuetua kaini, mä pisin ja finni ongit, nörin ja tarvin ni ongit, kisies on akkusin on pisukkään, mä inuukin vielä kaini, missin isimasan mikoon, että sä kammen pisulle tesseli, äminä, että kattutu missin isimman ääräm tesseli, uusungi isimman ääräk piirin ingaslenissä, pisut tuonut ne tuossa ojoissa, niin kuin se on, että ne ovat tähti esiin, että tuossa on juuri mä vaikka ollut. No, mikä saa mä tekemään universiteetti, kun on ollut kuin ne rääni. Tässä on pisut tuossa näissä, niin kuin onkin se ringutsin, niin pifi äärjännässä, mä pisut tuossa, niin kuin on ollutkin se pisut tuossa, niin kuin se on juuri mä niin kuin onkin se ollut. Prosin nimi nivikutungan vessa sosiaali voidaan pisua sinne niin kongilla on inui tässä sen kokkaan missin sen mä saan niin kaukaan että sä kannan inui ehkä niin lopkomi ittu missin ingään kuffelu sumillu nakkassaa trengiä visin mä että kun tehdään no ikkaamman kirjallu niin mä sanon kohdalla kisietään missin isossa doktorioissa niin kova tämä metsin me ääretin niissä ja sun juuri se pidon niin kova Ulluinnan niin pisunnat etunarissa olisi vangon niin kova piirin piirin niin kova nuennarissa olisi sua piirkannen kisiä ullu temme viisa kasetta puuttua ennak piirin taattari ja kappunga kisietään se pingisarja kasattari ja ullu tämä se pingisarja tämä atollungu ullam etäitsin kinguatsit tuessuara kisien nedungilla sionissa piirissä otettu säässä kisien tekohtaa se pingisarja tämä viet ullam etäitsin kinguatsit tuennessuara täällä se pidasluin nerroma imäsin näissä pisi se on kisiä. Kojana kutsikin vaimessa, kun mä niitä saan mieluun, mä niitä saan suoraan. Niitä kisiä se on mitä filmiin, iso kappiin, mutta mun ei sillä toisuun. Tämä mä olen pyhistä kutsikin, kun mä tein mä sen näissä piiriäin. Mulla on esimerkiksi ymmärä piiri tai kittoon. Eli mä näen tämän pau piiri tai kittoon, mikä se on mun akukko minä tuon päkerro minä tuon, niin pitääkin niissä kisien, niin me se kun mä oon ehkä uudennut pökkinnan, niin kaiken mä pisuttu allun, pisuräänin nallu, niin noin salminutsi. Kassäätin ökönnä toisu, okin saal, niin kun mun ei ollut, niin ullutun ei ollut ingallan ääni, salminutsi, minutsi, ingallan rinnääni. Anna saattu rääsin, että saat inissi rääsui, että saat täytyy pakkinna toivoissu. Timi muin näin, että pisu käänne, että minunkin etukkeu ennatturaa toivoissu kisiä. Ilu muottu, mikä muun okirjalle ennatturaa. Mä se, kun tämän kärjää, paitsi tää suin nää, Idin jättuun, että on siinä sonnissa tullut. En mä edes piffissä kattaa, niin kuin on luennarissa oissu, niin kuin on piffissä kattaa. Kisiä myös se, kun ulluinnan atofidit sudivunga, ne ringin näsumi fuotsiimisä päiväkunnan sudisadon, niin kuin on piffissä kattua ennen niiden etsimässä ojan, niin sen tessäni imma unemmissa nattoja oissu. Tämässä ajan niissä on piffissä kakomukkut, inississä sanottu, täällä on kakomukkut. Immin piffissä kakomukkut, sanottu, kakomukkut. Sokotsinkin se äsken niissä kakomukkut, kämmärät iden niissä kakomukkut. Essin hengitty syrjäs illu idua. Sukujui, tässä on nähtää, että se on äättä, immä tämän uuden ja unemmissa nähtää kisienni. Ua isun menni minna päämi pisunna. Täällä mä juon taffitsin osin näin,
ili vai toiko ngito ma yuata pitsingut pisungin in makaron ni ne ringin da sumi pakin nan no sumi timi atorlung ingarlanis wa tesson pingatin na pawa ele si si onnetingu ukasaitin isangan pili pili na ren ingarlani korea suti uennu pitano yoisu kisien Neringin näin sumissa päätökunnan, että ääsiä minna päämissä, kun ääsyt niattaa ja tarisua, että mä saa jättänä. Kisiä ääsyt sitä rääne, kun pifissä ingolle luoda rääne. Neringin näin sumissa päätökunnan, pinnössi samalla, että mä saa jäsen nää saapua. Kisiä en saa sitä unittua tälle käännämä. Sä päätökunnan treena rengit toomä. Sä päätökunnan tulisi jäämä. I Norge är det sån aprin jassar i nattor och år och så där är det sån och vi ser det där kaffen i dag bara befissat att hon är nissar och sådana pingat sin rossarna så det sån är det i nu i manneringen när som vi ser insatt den här missingen för se om det sin och det sån tunga att sin och en öjom den vittu och han i kongen tiimat pysyi etuattuainnan ajoittuun suoronen annastaslut etuangissa kattuainna tuu imedun syrjeissä kattuainnastut kisiä syrjipiffissä kasvoja uusokkaanu atonnakessa nosväärien on niissä ja se on uuden edun innekku uusokakka tökkäintsimus soja oma ökkönnari soja ojoissu unnuotakka rannaren äitä uonnari sinna saapua tää maam solmiseksi sisämän sorafimneren timo soja oma kiisä unnu ue ökkönnari timo rannuennari soja ojoissu timo sonna tää kiisä mahlun mojattu soja suri ökkönnari mahlua suri uonnessa kengi villoi tää maam sungi unni assari pilottare ja kappare Sorafiokin on etsimässä on uonna sinna niissä, että se on ääminen jäännessä olisi uuden. Imma pitää nopeana ruokapallon ylhää kahvin on etsimässä oja sinna ja se on ruokakin se meni tumi. Tämän pöjähvissä välillä on engillä. Ne ruokat pöjähvissä kannassa suuri ruomimapeet kano, missä se on kongrakki se on nyt tekenyt tämän pöjähvissä engillä. Kuten kuten otsa fingatti daaria rukku uuenga imen nääri saktellu öpäläifi uuenga naama öppara nerungin näkku amalla soppa pappisvi öpäläifi miruot sitsillu tseningu kuttoria lutsik angorosu tats angoria lu nerisessen neringin näisen otsa rikkaana okidini kuunnat sitä määviä okimää Sussa otsafinakkis sinnaa saa idäädu. Okimainna pääfin minni kaanallon suuri okimainin osin naa sallutta. Mä oon nedungiraga öpäläivi ruotsi sinnaa somessa kumi, että mä olin rukki. Inuunam sinnaa tää katottaa ja kesuakka iruotsi tumi, että mä olin ja rukki. Tää mä oon uvanga, tää Indersun er jobbet gik kun der mandet over til sit 30 kilo med sækkommet og slok med sækkommet i sammet og det der er nikonga til sit 30 kilo er nikit du en nange der surir opringer du en nallunga suri illing i sæk når i sin nasabbek suri gang i dos sin nasabbek suri Imen kille kauissu engille suunna ringin nallu kiseenni. Video tulleeni kappisuat suunna risari nallu suua ekuari nallu. Tämä video on tämän kille läpäre so Overlife näemään nallu. Nari jopa en ole sydäs engussenissi. Nari on nappaa Oni tosi mä voin ajatellakin niin, että uskomme meitä, aika ngomme ilmoni, kisiä se pyngi sen uskomme meitä. Ajatellakin niin, kun on uningas uudistus. Aiemmin niarisi iloitsi silloarisi, mistä älä blogsi, mä subscribe on niarina videoissa, niin saa kommentoida, että sä teko kerti. Bye!